Joo, kiitoksia ja huomenta vaan minunkin puolestani. No niin, ensimmäinen oppitunti yhteentoimivuudesta saatiin jo tuossa äsken, kun siirsin tuonne striimikoneelle nämä slaidit ja se on Mac ja se ei sitten ihan toiminutkaan samalla lailla, mutta katsotaan en takaa, että ne näkyvät striimin kautta ihan täysin samalla tavalla kuin täällä, mutta toivomme näin. Joo, eli ihan lyhyesti kerrotaan, että mitä tässä kokonaisarkkitehtuurityössä tehdään ja miten se suhtautuu tähän kaikkeen, mitä tänään täällä keskustellaan. Eli tiedetään, että meillä on useita tämmöisiä kärkihankkeita digitalisaation osalta käynnissä tällä hetkellä. Ja tässä tämä on tämmöinen vanha kuva, mutta tämä mun mielestä havainnollistaa hyvin tätä kokonaisuutta, missä me nyt tässä hankemaailmassa toimitaan. Eli täällä on erilaisia paloja pantu nyt tuommoiselle niin kuin perinteiselle. Tässä nyt on otettu lähtökohdaksi tuommoinen rakentamisen hankkeen aikajana ja katsottu, että mitä osia siitä me ollaan nyt digitalisoimassa. Yksi kerrallaan hanke, kerrallaan tiettyjä osia. Taltio on tätä isännöitsijätodistuksen tietoja digitalisoitunut ja ASREC on digitalisoinut tätä kiinteistöomistusta ja tätä huoneistorekisteriä. Luvat ja valvonta pyrkii sujuvoittamaan tätä lupakäsittelyjen toimivuutta ja sitten paikkatietoalusta toimii mahdollistajana aika monelle eri vaiheelle tässä maankäyttöpäätökselle, digitaaliselle kaavoitukselle ja tällaisille tarpeille. Kokonaisarkkitehtuuri tässä on oikeastaan tämmöinen sateenvarjo ajatus sille, että me pyritään siihen, että kaikki nämä tiedot nyt kun niitä saadaan digitaaliseen muotoon, niin saadaan pelaamaan yhteen ja että niitä samoja tietoja, kun tarvitaan eri osissa, eri toimijoiden kannalta, eri osassa prosessia, niin ne saadaan yhteen toimivassa muodossa käyttöön. Et siitä on kysymys. Kokonaisarkkitehtuuri on yhteen toimivuutta ja yhteisiä pelisääntöjä. Ja nähdään sitten, että mitä sillä tavoitellaan. Et me on laitettu rima sillä lailla aika korkealle, että ne semmoiset pääasiat, mitkä pyritään ratkaisemaan tai mitkä toivotaan, että tässä rakennetun ympäristön kokonaisuudessa saadaan haltuun, on, että se kaikki tieto, mitä syntyy, niin sitä ei syötetä uudelleen, vaan se syntyy tämmöisenä yhteentoimivana polkuna ja siirtyy, säilyy, muodostuu mahdollisimman automaattisesti koko tämmöisten hankkeiden, kohteiden, elinkaaren ajan. Ja se on silloin kaikkien osapuolten käytössä mahdollisimman jouhevasti. Tämä vaatii aika lailla kaikenlaisia toimenpiteitä, jotta tähän päästään, mutta tämmöinen tavoite on tälle asetettu. Toinen on se, että tämä on selkeästi hallittavampi, läpinäkyvämpi prosessi, ja siihen tämä ei ole niin kuin erillisiä. Tätä osallistumista ja näihin tietoihin käsiksi pääsemistä niin minkään erillisen kanavan kautta, vaan käyttöoikeuksien puitteissa, niin näihin, ne joilla se viimeisin tieto on, niin on aina niihin luonteva pääsy. Ja kolmanneksi automatisoitu päätöksenteko tarkoittaa just sitä, että nyt kun me päästään yhteen toimivuudella siihen, että nämä tiedot ovat mahdollisimman koneluettavia, pystytään automatisoimaan paljon sellaisia prosesseja, mitkä tällä hetkellä vaatii paljon käsityötä. Ja iso osa päätösten valmistelusta voidaan silloin niiden perustietojen keräämisestä saada tähän automatisoidun päätöksenteon piiriin. Päätöstä ei tietenkään kone meidän puolesta tee, mutta se valmistelee sen aika pitkälle. Ja tähän kohtaan ajattelin nyt sitten vielä käydä läpi tämän, että tätä on lähestytty siten, että näitä kuvataan usein tämmöisinä ekosysteemimalleina, että meillä on siellä ne mahdollistajat, alustapalvelut ja loppukäyttäjäpalvelut, ja sitten kuitenkin hyvin se kaikkein keskeinen tekijä tässä on ne käyttäjät, ja ne on se, joka tekee tästä kokonaisuudesta aika haasteellisen. Me on todettu, että rakennetun ympäristön kokonaisuus ei ole mitenkään perinteinen ekosysteemi, jossa on selkeästi asiakkaat, palveluntuottajat ja tällä tavoin rakentuva systeemi, vaan täällä on todella monia eri toimijoita. Päämäärät ei ole kaikilla tässä kokonaisuudessa aina yhteisiä, joten tämä ei ole sitä kautta tämmöinen perinteinen kokonaisarkkitehtuurin kohde, tämmöisen liiketoimintajärjestelmän luominen, vaan tässä tämä on enemmänkin verkosto, jossa on yhteneviä päämääriä ja sitten vähän eriäviä niitä.
ja meillä on todella monenlaisia toimijoita, ja se, että tässä ei ole selkeitä rooleja sikäli, että näillä samoilla toimijoilla on niissä monissa eri prosesseissa, joita tämä tapahtuu, niin useita erilaisia rooleja ja vastuita. Eli me ollaan samaan aikaan sekä tiedon tuottajia että hyödyntäjiä ja jotain siltä väliltä. Että täällä on todella monia rooleja, jotka on usein päällekkäisiä. No, jotta me hahmotetaan tämä, että miten tämä tapahtuu, niin tämä on oikeastaan se ainoa keskeinen kuva, jonka mä haluan näyttää. Eli ne pääprosessit rakennetussa ympäristössä. Ja mä oon tavallaan yritetty tunnistaa se kokonaisuus, että mitkä kaikki asiat tähän niin kuin olennaisesti kuuluu, jota ei voida siitä niin kuin näistä tietotarpeista irrottaa. Ja on huomattu, että se kyllä menee kautta koko kentän, että se ei ole niin kuin vain jollain yhdellä sektorilla, vaan keskeinen prosessi, millä rakennettu ympäristö syntyy ja muokkaantuu, on rakennuttaminen ja rakentaminen. Ja tämä ei siis koske vain taloja ja rakennuksia, vaan ihan kaikkia infrastruktuuria, teitä, tietoliikenneverkkoja, viher- ja vesialueinfrastruktuuria ja niin poispäin. Toimijaksen se vaatii tähän maankäytön suunnittelun prosessit ja sitten toisaalta rakentamisen ohjauksen prosessit, joilla varmistetaan, että se menee oikealla tavalla lainsäädännön ja määräysten mukaan. Ja sitten näille asettaa tiettyjä reunaehtoja ja lähtökohtia, esimerkiksi ympäristönsuojelun ja valvonnan prosessit. Lainsäädäntö toki tämän himmelin ulkopuolelta ohjaa tätä, ja myös erilaiset strategiat siitä, että miten tätä maankäytösuunnittelua esimerkiksi tehdään. Eli noin kolme, maankäytösuunnittelu, ympäristönsuojelu, valvonta, rakentamisen ohjaus, on perinteiset semmoiset julkisen puolen prosessit, mutta kuitenkin suurin osa tästä tiedosta syntyy, sitä hyödynnetään ja käytetään ihan muulla sektoreilla, eli olennaista on nämä tietotarpeet täällä näissä kaikissa muissa laatikoissa. Siksi tänne alakulmaan ilmestyi tämmöinen hirviö kuin teknillis, taloudellinen ja juridinen hallinta, eli siis käytännössä aika pitkälti kiinteistökehittäminen, kiinteistösijoittaminen, kiinteistöjen rahoitus ja niin poispäin. Se on kuitenkin semmoinen prosessikokonaisuus, joka aika monella tavalla toimii ajurina näille muille. Toimijakseen sitten nämä kohteet tarvii erilaista operatiivista hallintaa, isännöintiä, ylläpitoa ja niin poispäin. Näillä on keskinäisiä tietotarpeita. Ja viimeisenä vaan ei vähäisimpänä on se varsinainen kohteen käyttö johonkin arvontuotantoon. On se sitten asunto tai rakennus tai kiinteistö, tontti, puisto, mikä vaan, niin sillä on asukas, omistaja, liiketoiminnan harjoittaja, jne. Tähän toimivat erilaiset sopimus- ja rahaliikenne- ja tietovirta. Maailma vaatii oman liikenteensä tässä välillä. Ja sitten näitä ajureita, kuten sanoin, niin tulee näistä sekä teknisistä prosesseista että sitten siitä johtamisen prosessista. Sieltä usein tulee ne ajurit silleen, että jotain uutta lähdetään tekemään. Nämä ajaa sitä maankäytön suunnittelua, jossa on sisällä sitten omia prosessirattaitaan, jotka pyörivät ja tuottavat erilaisia asioita, kuten kaavoja, kiinteistömuodostusta tulee tonttijakoa, niistä tulee sitten vaihdannan kohteita taas tuonne kiinteistökauppaan. Tarvitaan taas kerran näistä tietoja, että pystytään laskemaan niille vakuusarvoja ja rahoituspuolta ja niin poispäin. Eli tämä menee hyvin pitkälti tuonne yksityisen puolen eri sektoreiden prosesseihin. Sitten toinen keskeinen paikka tuolla rakentamisessa on suunnittelu, koska se on hyvin monialaista, monivaiheista. Siinä syntyy iso osa siitä tiedosta, jota sitten näihin eri systeemeihin rakennetaan. Se on sikäli hyvin keskeinen kohta tässä prosessissa. Ja sitten päästään siihen kohtaan, missä ne tulee näkyviksi usein julkisiin järjestelmiin erilaisten lupaprosessien yhteydessä esimerkiksi. Siinä on omat prosessiinsa. Päästään toteutukseen, sen valvontaan, käyttöönottoon ja luovutukseen. Ja sitten tässä kohtaa meillä on tavallaan nämä eri tietovirrat selvillä, eli aika iso häkkyrä. Tämä ei ole yhden toimijan alla missään vaiheessa, vaan kaikilla näillä on keskinäisiä tietotarpeita. Monet näistä prosesseista tarvitsevat täysin samoja tietoja vähän eri vaiheissa. Tiedon tuottajia on useita, tiedon hyödyntäjiä on useita, ja nämä menee monella tapaa ristiin. Mutta sellaisia keskeisiä havaintoja tästä, että yksi keskeinen paikka, missä tietoja syntyy, ei toki ainoa, mutta otan tämmöisiä nostoja tänne. Ja sitten toinen paikka, missä ne tulee näkyviksi tuonne julkisiin järjestelmiin, niin se on usein näissä lupamenettelyissä, mutta on muitakin tapoja. Sitten nämä erilaiset tiedot, osoitteet, paikkatiedot, rekisteritiedot, tunnukset,
paikkatieto, niin tulee käyttöön, kun tämä kohde näihin järjestelmiin tallentuu. Ja sitten muistetaan, että tuolla on sitten se paikka, missä varsinaisesti reaalimaailmassa tapahtuu jotain niiden bittien ulkopuolella. Eli tämä on se kuva, jonka toivon, että kaikki painavat mieleensä, ja tämä onkin niin helppo muistaa, mutta tällain palastellen pienissä paloissa tämä elefantti on ehkä mahdollista syödä. Tämä on tämmöinen kuva, jota on nyt työstetty ja esitelty eri foorumeille, ja tähän toivotaan jatkuvasti edelleen palautetta, jotta me saadaan varmistettua, että se mahdollisimman tarkasti kuvaa kaikkia niitä tietotarpeita, mitkä tässä niin kuin tieto kokonaisuudessa vaikuttavat. Eli tähän otetaan jatkuvasti palautetta vastaan. Ja osittain, miksi näitä termejä on täältä muutettu, jos olette nähneet aikaisempia versioita, on pyritty korostaa sitä, että tämä ei ole siis pelkkä talon rakentamisen prosessi, vaan tämä pyrkii sisällyttämään loogisesti koko rakennetun ympäristön. Eli nämä on nyt ne 7 tämmöistä pääprosessia, jotka me on katsottu, että jotka on keskenään niin naimisissa, että näiden kaikkien tätä tiedon yhteentoimivuutta täytyy kaikin tavoin edistää, jotta me päästään näihin 3 tavoitteeseen, jotka tuolla on asetettu. Muistutan vielä siitä, että miten nämä käyttäjät tässä toimii. Että meillä on, ei ole tosiaan sellaista perinteistä rakennetta, jossa kaikilla on vain yksi rooli, vaan meillä siellä tosiaan syntyy ja tallentuu tietoja osana eri prosesseja jatkuvasti. Eli tässä on tämmöisiä niin kuin linjauksia, mitkä tähän työhön on periaatteessa otettu. Eli lähdetään siitä, että me halutaan tietoja tallentaa uudestaan ja että me saadaan tehtyä mahdollisimman avoin perusta tälle näille tiedoille. Saadaan nyt perusrekisterit sieltä haltuun. Se, miten se palvelukerros sitten toteutetaan, niin se voi toteutua eri tavoin tarpeen mukaan. Ja aina niin, että se, jolla se paras tieto on, niin sen sinne järjestelmään syöttää. Ja se tulisi mielestäni tehdä aina niin, että ne tallennetaan, päivitetään aina kun mahdollista osana jotain luontevaa prosessia, eikä sellaa tavoin, että niitä kerätään vain keräämisen takia tai että siitä tehdään joku tämmöinen erillinen prosessi, vaan silloin kun joku prosessi tässä ympäristössä tuottaa tietoa tai muuttaa jotain olemassa olevaa tietoa, niin se päivittyy silloin sinne perusrekistereihin, josta sitten pyritään tällä yhteen toimivuuden keinoin takaamaan se, että kaikki toimijat on pystyneet avaamaan sinne nämä kaikki tarvittavat perustiedot, jotta ne on näiden alustojen käytettävissä. Ja siihen keskusteluun liittyy aika olennaisena se, että sinne ei saa muodostua sellaisia esteitä sille automaattiselle tiedonsiirrolle, kuten tämmöisiä suoritepohjaisia maksuja, vaan että tämä on ratkaistava sitten jossain palvelukerroksessa tämä korvaustyöstä, vaan tämän tiedon pitää toimia siellä saamattomasti, muuten tämän kokonaisuuden digitalisaatio ei ole mahdollista. Et tässä nämä vielä, mitä tavoitellaan. Jos nämä onnistuu, niin tämmöisiin linjauksiin haluan tämän esitykseni päättää. Kiitos, Antti. Ja esitys kaipaa aina kunnon saattelevat uploadit jälkeensä. Hetki olisi yhdelle, kahdelle, joko kommentille tai lyhyelle kysymykselle, mutta myös lyhyelle vastaukselle. Selvä. Tauolla 10 minuutin jaloittelutauko on luvassa seuraavan tunnin päästä. Eli silloin jatketaan. Ohjelmassa eteenpäin. Kutsussa oli merkitty työpaja. Rastiprojekti on sitä pohtinut ja Juha kertoo sen toteuttamisesta enemmän. Se ei välttämättä ole työpaja, vaan se on jotain muuta. Yksi meneillään olevista suurista merkittävistä hankkeista on tosiaan rastiprojekti, eli standardoinnin tiekartan laatiminen. Se, miksi sillä on niin suurikin ajallinen rooli tässä tilaisuudessa, on se, että tilaisuus on altistanut itsensä julkiselle kuulemiselle. Eli syyskuun lopulla, lokakuun alussa, on tämänhetkinen luonnosaineisto auennut kommentoitavaksi, ja sitä myöskin tässä esitellään. Lausuntoaikaahan on vielä viikon verran jäljellä, eli tämänkin toivotaan kirvoittavan sitten kannanottoihin tähän asiaan. Mutta Juha, ole hyvä.